Ja nyt Pekka Oi tulee näyttämään meille jotakin hyvin ainutlaatuista. Tämä, joka on täällä minun vieressäni, tämä on todella, kuulkaa, terävää tavaraa. Siis ei puhuta minun päästäni nyt. Te voitte nähdä siitä, siitä jää jäljet ja se tosiaan sattui. Ja sillä aikaa, kun Pekka Oi keskittyy, me valmistaudumme tekemään jotain aivan tosiaan hurjaa. Tule sinä vaikka tänne. Ole hyvä. Tämä on jotain aivan ainutlaatuista, tällaista ei Suomessa juuri ole, koska... Tuntuu ihan pahalta. Keskittymisen jälkeen tämä vaatii nimenomaan henkistä keskittymistä, vaikka minä tässä nyt pulisenkin. Pannaanko tämä päälle, päätä suojaamaan näin. Ja nyt kasaamme tähän tiiliä, jos voisitte pojat vähän auttaa minua. Noin, kiitoksia. Pane vaikka ne siihen. Älä nyt heti niitä siihen kasaan, pane tohon noin. Noin, ja nyt sinä voisit vaikka auttaa. Pannaanko ne tähän näin? Miten se laitetaan tähän? Yhtä aikaa kaikki. Yhtä aikaa kaikki, selvä. Jos se vahvempana. Niin. Tähän. Näin, siihen vaikka. Ja nyt lyömme moukarilla siihen. On valmista. Ole hyvä. Tähän päälle. Siihen päälle. Anna mennä niin lujaa kuin jaksat. Otetaanko uudelleen? Ei, tämä riittää mielestäni. Kiitoksia. Katsokaa. Tämä on sitä henkistä voimaa. Ei ole paljon selässä pahimpia merkkejä. Jännitys. Kiitos pojat. Korjatkaa näitä pois täältä. Kiitoksia oikein paljon.